laituri, niin joo. Satunnainen matkailija nyt Ryykänin saarella, Auttefäärin kylässä. Ja tuota noin. Hieno on paikka. Hieno on paikka. Täytyy sanoa, että täydellinen mesta. Tuotiin tuossa Fisua äsken rannalla. Ja sitten tuota noin, tosta menee iso uusi moottoritiesilta. Ja tuota noin, Stralsundi on tuolla taustalla, iso kaupunki. Kanalin toisella puolella. Ja tuosta pääsee sitten Itämerta pitkin kohti Suomea, jos lähtisi vaikka uimaan kotiin. Tai ei tällä kertaa. Pari päivää tässä ollaan stopissa. Sitten jatketaan matkaa taas lauantaina. Ei muuta kuin terveisiä täältä, toivottaa Rike.